there are various options, especially in international business. You have logistics, you have marketing. There are a lot of options for me. The courses I've been taking were ethical sourcing, multicultural business communication, mathematics, and so on. Ulkomailla pitää mennä, mä ajattelin, että ehkä joko Norjaa. Että vaihto kiinnostaa? Joo, ehdottomasti. Siis se laajentaa näkemystä vähän, niin kuin, näkee vähän eri tavalla. Ja Norjaa meidän mennä. Mutta sitten taas meidän ohjelmasta niin aika monet on käsittääkseni lähtenyt ihan niin kuin perua myöten. Tuntuu, että mulla on ihan hirveästi chanceja. Mä pääsin niin kuin, kävin vaihdosta. Mä tein mun työharjoittelun ulkomailla. International school, yeah, so. We are in an international class, and of course there are, like, in my class there are around 20 nationalities. International, like, friends would make me, like, really get into the international world.